Tervehdys arvoisat katsojat. Tulemme tästä Alajärven suunnasta Lehtimäelle. Ja matkaa tästä on noin 10 kilometriä ja pistäydymme matkalla tossa, missä on tuo näkötorni, niin onko se nyt Soikon kylä vai mikä se torni nyt on. Katomme sen pikku taajama tuossa matkalla, eli sekin on vähän semmonen taajama, missä ei tule ikinä kääntyä, kun ei ole ikinä asiaa siihen, eikä nytkään varsinaisesti ole asiaa, mutta kuvataan se nyt tässä, kun joskus ajatte tästä Alajärveltä Lehtimäelle, niin jos käytte tuolla Näkötornilla, niin sitä kautta pääsee sinne kivasti. Itsehän ajoin tuosta, näin sen Näkötornin ja monta kertaa mietin mikä se on, niin mä ajoin tuolta niin sanotusti metsän läpi pikkuteitä ja peltoja läpi oikoreittiä niin sanotusti. Onneksi mä pääsin perille, mutta olihan se nyt aikamoista reittiä. Mutta parempikin reitti sinne löytyy. Niin en nyt Näkötornilla käy, mutta käydään siinä kylässä ja mennään sitten Lehtimäen S-Marketille, missä ostan kylmäkahvia ja käyn WC-ssä täällä näkymin. Ei mulla kyllä vessahätä ole, mutta tää on tämmöstä matkalla hyvä käydä semmosissa paikoissa, missä on hyvä käydä, niin jatkuu matka siitä kivasti. 60 rajoitus, hiljennellään vähän vauhtia. Ja paljonkohan tästä nyt Lehtimäelle, tossa varmaan näkyy epäilet 10 kilometriä, niin siinä ei tietenkään lukenut Lehtimäkeä. Eli se voi olla niin lähellä, ettei sitä erikseen enää merkitty. Joo, kaunis elokuun päivä. 4.8.2026. Aurinko paistaa ja lämpötila on 15 astetta. Eli ei tänäänkään nyt mikään hellepäivä ole kyllä tulossa. Eli kyllä tämä mittari täytyisi vähän korkeammalla olla, että voisi hellettä odotella, mutta hieno kesäsää kyllä. Tuulee jonkun verran, mutta ei ole niinku kylmä. Tämmönen on periaatteessa, niin kun jos ei aurinkoa halua ottaa sen kummemmin. Toki tässäkin tietysti ruskettuu, mutta jos ei aurinkoa halua ottamalla ottaa, niin tää on erittäin loistava kesäilma. Kyllä elokuu on parasta kesäaikaa minun mielestäni. Monilla on lomat on heinäkuussa, kesäkuussa ja heinäkuussa, vaikka elokuu on ehdottomasti paras kesäloma kuukausi. Mutta toisaalta nämä on makuasioita, eikä se. Siellä ollaan peltotöissä. Joko me nyt tullaan sen Näkötornin lähettyä. Tuolla aika korkea mäki on kyllä, olisiko se tässä jo? On se siellä joo, kyllä tuo vasemmalla. En tiedä näkyykö arvoisalle katsojalle, mutta tässä se on. Ja tässä sitten pysähdytään, tai ei pysähdytä, mutta kierretään toi pikkukylä. Tuolla vasemmalla, äärivasemmalla näkyy toi torni, Näkötorni. Sieltä näkyy varmaan aika kauas, no ainakin tähän asti, mutta joo, mikähän se oli nimellä? S se alkoi, olikohan se Soikonmäki vai mikäli, ja katsotaan kohtaa se näkyy. Eli olemme tässä Lehtimäen ihan kupeessa jo kyllä. Koska tämä mäkihän on, tai tuo torni on Lehtimäkeä. Saa nähdä miten tekoäly selviytyy taas suomen kielen tekstityksestä, kun käytän tämmöisiä omituisia kirjainyhdistelmiä puheessa, mutta tekoäly kehittyy kyllä tekstin käsittelyssä aina vaan. Suomen kieltä ei suoraan saa dupattua vielä jostain syystä. Täytyisi olla lyhyt video ja selkeä suomen kieli, niin se onnistuisi, mutta suomen kielihän on monen kirjavaa tietysti. Joo, tästä mä jostain silloin menin ton pusikon läpi tonne tornille. Ei se tässä ihan vielä ollut, mutta olihan sekin mielenkiintoinen seikka.
olisi ollut kirppis. Kyllä näitä kesäkirppiksi on kanssa niin paljon, että pysähtyykö niissä joku? Pysähdytkö sinä itse, kun olet täällä tienpäällä liikenteessä? Jos lukee tuommoinen kirppis, niin on yleensä omakotitalossa jotain tavaroita myydään, niin pysähdytkö sinä noissa? Minä en kyllä koskaan pysähdy. En tiedä. Tästä muuten varmaan mentiin silloin sinne näköön. Eikö toi oli omakotitalo? Tässä jossain se varmaan oli se tie, kun lähti tonne mettään. Niin siitä mentiin joo. Kaikenlaista. Tossa on tie, tosta se varmaan oli. Sieltä meni talojen välistä ja pellon välistä ja sielläkin oli semmonen vetinen oja ja siitä vaan vauhdilla nykästi yli, että kyllä siinä oli kans niin järkevä reitti, että voi hemmetti. Mutta minkäs tekee, kun ei tiedetä eikä osata, niin sehän on tämmöistä. Se voi olla kyllä, että se oli tässäkin. Tossa siinä oli postilaatikko, en kyllä muista. Vaikeeta muistaa. Ja onko sillä mitään merkitystä? Katsojalle kerron tätä, niin sillä on vielä vähemmän merkitys kuin minulle. Eli se on tämä. Suokonmäki oli toi paikka ja tässä on tää Suokonmäen taajama. Niin katsotaan tää ennen Lehtimäen varsinaista taajamaa. Näin, Suokonmäki, joo. Eli tässä on ilmeisesti ollut joskus joku kylä, pikkukylä, Suokonmäen keskus. Siinä on joku talli ja laituri. Olisiko siinä ollut joku osuuskaupan laituri? Tuossa on varmaan ollut pankki. Ja sit siinä on korjaamo ja. Eipä tässä nyt kovin paljon mitään muuta olekaan sitten. Tässä mä taidan heittää ympäri. Ja Suokonmäki menisi tonne. Sieltä mennään sinne näkötornille. Täällä tässä kääntyy. Joo. Tämmönen joku pikkukylän keskusta tässä on joskus ollut. Onhan tässä ollut palveluita. Toi on varmasti kyllä ollut huoltoasema tai joku sellainen. Ja sitten siinä on selkeä pankkirakennus ja ilmeisesti osuuskaupan varasto ollut tossa. Mutta tämähän jää tietysti tänne vähän sivuun tässä kohtiin. Ja eihän tästä ole Lehtimäelle kuin 2 kilometriä. Rantakankaan tie on nimeltään tämä. No ja sitten menemme tästä. Lehtimäki. Ja jos katsoo tästä Lehtimäeltä matkaa, niin Virroille on 78 kilometriä, Ähtäri 38. Ja Lehtimäelle tästä on 1. Mutta mä kyllä mietin tätä matkaa, että Lehtimäeltä 1, niin kyllä tää kilometri tuntuu aika pitkältä. Jos Lehtimäen keskusta on siinä kaupan luona, niin tuntuu ihan pitkältä. Mutta periaatteessa sehän voi olla tässä merkin kohdalla se kilometri. Se voisi olla mahdollista, että se olisi tässä. Joo, jos ajattelee tänne kaupalle, niin kyllä 4 kilometri tulee joka tapauksessa. Oikealla vanhan koni- ja ratsastuskoulu. Ja huoltoasema Neste. Olisiko se nyt muuten auki? Nyt on arkipäivä ja Roposen tie on vasemmalla ja tuossa on toi Neste. Kommentoi muuten arvoisa katsoja, onko nämä kivoja nämä ajeluvideot ja näkee vähän, ei tarvitse itse lähteä ajelemaan tänne. 2,17 € olisi bensa suurin piirtein. Periaatteessa 2,18 kun se pyöristää. Mutta kyllä siinä jotain autoja on, mutta vaikea sanoa, onko kahvia toiminnassa. Omalla tavallaan, että openkyltti olisi hyvä tämmöisille ohiajajille, niin
tämmöisille, jotka ei ole paikkakuntalaisia, näkisi, että onko kahvipaikka esimerkiksi auki. Mutta ehkä näitä ei ole tarkoitettukaan ohikulkijoille. Ja tässä me ollaan sitten S-kaupalla. Eikö tää on Salesi se S-kauppa? Mä en ole varma, oliko tää aikaisemmin S-kauppa. Mutta tää on ihan iso sale kuitenkin, tai siis kookas. Miten se nyt haluaa ottaa sitten? Lehtimäki. Laitetaanko tuohon auto? Kiitos kun vaivaudut katsomaan.